Terve! Taas aloitellaan pientä pajakatsausta tässä. Katsotaan mitä tänään keksii. YGRD eli NGD, jotain kuitenkin kamaa. Jippi! Lions sponssaa meidän toimintaa, niin vähän tuli lisää tavaraa tässä. Katsellaan mitä nämä laatikot on syönyt. Ai kuulkaa, täällä on tämmönen. Tuossa lukee, että se on langaton baarivalo. No meillä ei ole baaria täällä, niin kattokaa nyt. Mä ymmärtäisin, että tää on niinku remppavalo. Kyllä oudon näköinen paketti. Miten tätä ajetaan? Ommeina on valo. On tässä jotain muitakin tehoja kuin täystä. Yes. Totuuden hetki. Meillä on tämmönenkin. Käytetään pottuja. Ai, menkää.